Paalaispillu! Saatana, minä tappaa! Ai! Oi, noni. Noni! Nyt se on ihan hyvä. Miss mä oon? Mitä? Mun mailla teen? Sinne on! Mene pois! Näit sä mihin se Matti meni? Mulla se raikkaat säkin mut! En! Apua! Älä tuu! Tule tänne vain, älä pelkää. Mä pelkään isoja miehiä, niinku sinä. Ja sä näytät ihan Angelina Jolilta, jolle mä aina te kihlasormut. Penisa rengas! Ei oo! Kun kihlasormut Angelina Jolille. Anna mulle se. Imottaa ihan saatanasti. Tää ei oo sun koko. Anna se mulle. Tää Anna se on. vittu mulle nyt! Anna mä edes kosken siihen. Älä! Mä kosin sua! Ei mä oon liian nuori.